Niin. Se tuosta äskeisestä, eli jouluna vain punaisia kumeja ja niin poispäin. Huomenna ette näekään tuota äskeistä tarinaa, vaan huomenna sitten tulee jouluaaton ohjelmistoa. Kolmoskanavalla se alkaa kello 18. Vuosisadan uutisilla. Siinä muun muassa joulutunnelmia menneitä ajoilta. Sitten Peter Bach esittelee huomisillan elokuvan, joka on Ihme 34. kadulla. Oscarilla palkittu lämminhenkinen fantasiakomedia New Yorkin 34. kadun hullantumista ihmisistä. Sitten kaiketi tämä ilta jatkuu hetken päästä. Tämän miehen tarinoilla, joka on Spede Pasanen ja vuorossa on siis Spede Stroikka. Liennytysohjelma jälleen tälle illalle. Saa nähdä, rupeakoon tuo 100 000 tyttökin ratkeamaan. Mä olen Topi. Mä olen Reino Kinnunen. Mihin me ollaan oikein matkalla? Piilotetaan ensiksi tää lasku. Mitäs noissa oikein on? Koitas arvota. Maistas totta. Varpahillaan, varovasti hiipi alta sillan, tip-tap, tip-tap, tipe-tipe-tip-tap. Niin hyvä joulu, hyvät katselijat, huomenna on nimittäin jouluaatto. Ja tervetuloa teille kaikille, kiitoksia, laulu oli oikein hyvä. Ja koska huomenna on jouluaatto, niin jos mä saan aloittaa tästä täällä sivulla olevasta henkilöstä. Joulunahan on totuttu siihen, että tämä esilampaa pitää joulupakinan. Ja kun tämä Jukka, sinua sanotaan nykyisin taataksi, mistä se johtuu? Siitä, että minä olen ollut yhtä kauan alalla kuin sinä ja sinua sanotaan muuten vaan vanhaksi. Niin, mutta sinua sanotaan taataksi. Niin, mä olen taata. Se on hämeenkyröläinen sana, joka tarkoittaa isoisä ja sinä olet myös taata. Ahaa. Me ollaan tässä niinku taatana molemmat. Niin, minä olen ymmärtänyt vain, että tämä johtuu jotenkin tästä F-E-sillanpäästä, että minä olen taatana. Niin, taata oli siis sillanpää. Niin. Hämeenkyrössä. Aivan. Se on iso isä, Hämeenkyrön murteja. Just joo, hyvä. Kiitoksia sinulle siitä kaunista puheesta. Miten aikoinahan, niin kuin muistat, niin tämä taata pakino jouluna, että kun me äiti Miinan kanssa jouluaattona menimme saamaan, niin... Se oli ihana. Joo. Ne oli hyviä juttuja. No tervetuloa Jukka Virtanen tähän jouluaiheeseen kilpailuun. Ja Tiitta Jokinen myös. Terve. Anteeksi, että olen ollut tähän saakka minun seli, mutta kun Jukka halusi hänen kanssa rupatella ensiksi. Niin. Kun hän ei muista nimittäin ulkoa kovin kauan näitä juttuja, mitä me sovittiin etenkin. Ai mitä juttuja. Ja Antti Raivio, terve. Terve. Tässä on kaksi oikein varsinaista 10 000 hirmua. Sinä olet räjähtynyt pari kertaa 10 000 potin voittanut siellä vähintään 10 000 markkaa, pitääkö paikkansa? Siitä on hirveän kauan, ainakin 3 niin. vuotta kohta. Joo, mutta hyvin voitit. Ja joo. Anttikin tässä voitti ihan vastikään. No niin, ja tällä kertaa meillä on niin kuin näitte niin kauniit jouluvalot, joulukynttilä tässä ja muutenkin tällainen jouluvalaistus. Ja meillä on joulumieltä, mutta iloista joulumieltä. Oh, niin. Aivan oikein. Ja kaikki kilpailut tänään ovat jouluaiheisia. Yhtään muuta kilpailuja ole seassa. Ja sitten meillä on myöskin tällä jouluaiheinen 100 000 supertyttöehdokas. Tervetuloa. Oh. Ulla Honkaharju. Heipä hei Ulla. Terve, hei. Terve. No niin, mitäs kuuluu? Ihan hyvä, kiitos. Onko sulla joulumieltä? Totta kai. Hyvä. Ja kerropas vähän näitä henkilötietoja. Nimi on siis Ulla Honkaharju ja ikä on? Mä olen 19-vuotias. Niin, ja mistä päin asut? Lahdessa. Ja oletko sinä viime kävä ylioppilas vai? Ei, mä opiskelen nyt kauppa-opistossa. Ai kauppa-opistossa opiskelet? Joo. Ahaa, ai niinhän se olikin, aivan. Hyvä juttu ja tervetuloa Ulla mukaan tähän iloiseen leikkiin. Ja. Jouluaiheeseen leikkiin ja nyt se sitten alkaa. Ei tässä mitään, kun sä oot tommosin satana tätä. Niin, tätä. Nyt on nimittäin niin, että kun teillä on molemmilla jouluaiheiset jalat, niin selvästi tässä on 2 metriä jouluaiheista narua. Ja nyt... Alkaa narun aikaa 15 sekuntia. 15 sekuntia aikaa, niin. Ja kummiko joukkue sitten saa enemmän näitä hyppyjä. No niin, aika alkaa nyt. No.
yksi on. Älä mennä nopeasti no, vaan. No niin, nopeasti. Niin, no niin. Tää oli hauska. Se on niin. Tää on hirveen huono hyppy. Teillä on, teillä on nyt yksi pinna. Yksi pinna. Ei kun ei toisin päin. Joo, joo, mutta sitten alusta tämän välillä. Joo. Oho. Teillä on nyt yksi täppäkasassa jo. No niin. Ja aika alkaa. Nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 vasta, 8 vasta. Nopeasti, nopeasti lisää. 8, 9, 10, 11, 12, 13 vasta. Nopeasti, nopeasti lisää. 13. Ja sitten... Ei munita. Tytöt johtaa 13. Tytöt johtaa 13-1. Pane sinne taakse sen naru tietenkin. No niin. Pojat on nimittäin tunnin verran härtynyt tähän hommaan. No niin. Aika alkaa nyt. Nopeasti, nopeasti. Naru. Naru. Nyt mä laitan tätä. No niin. 1, 2, 3. Eikö tää jotenkin näin? Kiitos. Tää oli ihan te saitte ihan yhden kasaan. Juu. Miten te, miten te saitte sen yhden? No niin. Nyt on 13 jo. No niin. Aika alkaa nyt. Älä kutina tittaa. 14, 15, 16, 15 vasta. 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, no kyllä se voitto on tullut jo, 24, 25, 26, 27, ja selvä juttu, on kiva, siksi mä jatkoinkin sitä, älkää menkö pois. Nimittäin mä haluan teitä onnitella tästä 1000 markasta, minkä molemmat voititte. Molemmat, niin. Ja pojille tonni mehirusta tonni mehirusta. Onnea, onnea. Tätä yhteistä onnea.